polttomoottorit jo 1800 ennen ensimmäistä maailmansota. Wikströmin veljesten tehdas, sitten Suomen moottoritehdas ja Vaasan moottoritehdas. Niitä tehtiin. Mitään semmoista huomattavaa. Keijon moottoreita ja...
jotain suunnittelemaan. Mutta ratkaisevaa tässä koko hommassa oli Harry Bergsonin suunnittelema 3-pisteen nostolaite. Ja sen ansiosta sitten traktoreiden käyttömahdollisuudet moninkertaistuivat. Tällaisia Ford-traktoreita. Vaihtuminen harmaasta punaiseksi. Onko kotirata etua? Tämä on jänteläisyyden lakalla, että Thank you.
Karjala, mutta tässähän nämä on molemmat. Telepaa näillä muurata nyt, minä lähden tuota helliä laittaa loppuun. Tuohon on jättänyt kaikki rompeet. Emäntä tuo kohta sopa. Mikä sille tuli? Mikä siinä oli? Mikä nappa? Sementti unohtunut laastista vai mikä sillä on? Hyvä herra! Sementti siitä varmaan jäi pois. No näköjään. Ei näitä pidä suleta selvinpäin tekemään. No ei. Hei, siitä ei tule mitään. Hintalautana! Hyviä! Hyviä on. Savukaiset otetaan siitä. Savukaiset otetaan vaikka. Kyllä. Selli kaatuu. Joo, tuu vaan lauta. Tuli ihan ne työmiehet. Tule. Montako niitä tarvitsee? Kyllä. Savukaiset pientää maista sinä. Minulle on tämä pi. No kun vettä jää mulle. Siinä on näkävi hakemassa. Sillä ole ihan. Vähän enemmänkin. Savukaisia pientää vaikka helli kaatumassa. Meistä tuota korkkiin. Ei ne ole kiinni korkkiin. Mitähän ne vaikka tuli? Saatteko nauloja tulla? Ei meillä mitään nauloja. No
sitten täytyy kyllä lähteä kylältä huomenna hakemaan samalla kun kaupassa huolta. Joo. Eihän aulat muistunut mieleen. No enää. No sitä minä vähän kyllä pääsin. Talakoshan meni sitten. Mutta tää meni nyt vähän. Paljon kuin ees vasaa. Soppaa, syökää sitä! Hyvä kettokaas! Siitä alkaa ottamaan se pullo pois nyt ja nyt on ruoka-aika. No eikö sitä ruoka? Ei tossa. Ruoka. Soppa! Siitä rupiat ottamaan. Sinä et tarvit tuota pahaa. Tämmöisellä talikolla kun minun pitää syyä. Juurikin sillä. Sattumat on aika vähin. Luuletko, että tämmöselle talkooporukalle parempaa tarjoisi? Siitä syötte mitä saa. Huomenna lähdetään hirven kaatua. Kyllä. Sinä et tarvi sitäkään vähän. No minä nyt kuitenkin ihan vähän isulta. Viestä yhtään mihkään. Ainakin pullokorki on auki saa. Me lähti jonoon tästä kesällä. Mikäs koulu täällä on menossa? Jonoon tarpeen. Ohi oli matkalla. En oo taas kun konstaapeliakin. Mikäs täällä on? Tää on tehoa. Tähän minä olen vain tuolla pitkin ruokalla. Ei, on tehas. Kyllä ei ole mitään asian kanssa. Eikä mitään. Tässä on pois sinä jotain muutakin tehdä kuin pelkästään ryypätä. Tuossa on kyllä sulla laulukin. Laulu. Hei! Miten se on se kapinalo? Kapinalo? Miten se meni? Köyhä Suomen kansa, katkokaa ne tansa, kärsimysten mallia jo kukkuroilla on. Rakat sorta valtaa vastaan nostamasta armeijasta, ja on kansan parhaat voivat taistelohon. Hei, mutta tämä pitää olla vähän korkeammalla. No minäpä korkeammalla. Niin, no käy se noin. No niin, nyt se tulee korkeammalla. Hallitus on vankka, kädyrlauma sankka, tutkimatta hirttäminen mestaus. Ei tässä taiston tuoksinnassa huomaa kumpi voittamassa, vallankumous vaiko taatumus. Älä muttu! Ai. On siinä mulla rakennusmiehet ja rakennukset. Ja tämmöstä se on elementtirakentaminen. Mitenpä sinä pitit niitä piirustuksia? Väärinpäin. Mitä siellä koko torpansa retti? Tämä ei tuu teille. Nyt alkaa vetää joka ikinen sorkka täältä. Hei, kun oli piirustus. No nyt siinä ei ollut piirustus. Nyt alkaa vetää. Minusta ei ole rakentaja kotona. Että siihen ala mennä siitä. Hyvä.
ylivoimainen on. Vielä. On. Viä se pois vielä. Se voi olla viritetty vielä. Kyllä. Oho. Eikö se lähe? Miina! No pitääkö Miina tulla? Kyllä se on ja räjähtämättä. Kyllä. Siitä me.